Ikaalisten kaupungilla käynnistyi marraskuussa 2015 erittäin laaja uusi Ikaalinen kuntakehityshanke. Kuntakehityshankkeen mahdollisti nykylaajuudessaan se, että saimme Tekesiltä työelämäkehittämisrahastolta erinomaisen suuren tuen, 100 000 euron tukipanoksen. Tämän tuen avulla pystyimme laajentamaan hankkeen koskemaan kaupungin koko organisaatiota ja henkilöstöä johdosta aina suoritusportaaseen saakka. Hanke laajeni myös merkittävästi sitä kautta, että pääsimme osaksi Kunteko-kehittämisohjelmaa. Siellä meillä on käynnissä sisäisten kehittäjien koulutus ja sitten tuotekehittäjien erikoisammattitutkintokoulutus. Vuonna 2013 Ikaalisten kaupunki laati strategian yhdessä yrittäjäjärjestöjen ja henkilöstöjärjestöjen kanssa. Ja vuonna 2015 sitä päätettiin sitten päivittää. Ja tämä strategian päivityksen yhteydessä hyväksyttiin myös toimeenpano-ohjelma, jossa on konkreettisia toimenpiteitä siitä, että kuinka tämä strategia toteutetaan. Ja tämä toimeenpano-ohjelma niiltä osiltaan, kun kyse on oman toiminnan kehittämisestä, niin päätettiin panna täytäntöön sillä tavalla, että niin me perustettiin tämmöinen uusi Ikaalinen hanke, johon osallistuu sitten Ikaalisten kaupunki ja henkilöstöjärjestöt. Ja pyritään yhdessä kehittämään kaikkia Ikaalisten kaupungin toimintoja ja toimintaprosesseja sillä tavalla, että ne vastaisi hyvin täällä strategiassa määritettyjä tavoitteita. Tärkein voimavara on sen henkilöstö. Sen henkilöstön jaksamista tässä muutosorganisaatiossa ja muutosyhteiskunnassa pitää tukea. Ja myöskin henkilöstöjaosto on lähtenyt siihen mukaan, että luodaan strategiassa ja henkilöstöpoliittisessa ohjelmassa mahdollisuus muutosjohtamiseen. Eli meillä on uusi Ikaalinen hanke nyt käynnissä, jossa me halutaan kehittää tämän kaupungin asioita silleen, että täällä on jatkossakin kattavat palvelut ja hyvä olla ja asua. Ja tässä on henkilökunta otettu hyvin vahvasti kehittämiseen mukaan, eli tuolla on työryhmissä reilu 100 henkilöä kautta organisaation, käy läpi omia toimintoja. Eli strategian teko 2013 vuonna oli mielenkiintoista. Se työskentelytapa oli niin kuin hyvä. Järjestöt pääsi hyvin siihen mukaan ja se oli sellaista osallistavaa, kun siinä oli ryhmätöitä ja kaikki oli vähän tutustuvat paremmin toisiinsa ja ääni tuli kuuluville. Ja 2015, kun tehtiin tämä päivitys, niin siinä tietysti sitten paneuduttiin muistaakseni enemmän tähän talouspuoleen, ja koska sitten niitä muutoksia oli tullut sitten tässä muutamassa vuodessa niin paljon, ei ollutkaan ihan asiat mennyt niin kuin oletettiin. Jukon pääluottamusmies ja siinä toimessa olen nyt saanut ollut mahdollisuus osallistua tähän johtoryhmän kokouksiin. Koen sen hyvin tärkeäksi, koska silloin tulee suoraa tietoa henkilöstö. Moni asia on selvinnyt tämän vuoden aikana minulle ja todennäköisesti on saanut vietyä myös eteenpäin sille muulle henkilöstölle. Esimerkiksi mitä liittyy strategiaan ja uuteen Ikaalisiin ja on myös ollut muutamassa tilaisuudessa, missä on puhuttu näistä Kuntekon asioista. Uudessa Ikaalisissa tai tässä projektissa pidän erityisen tärkeänä sitä, että henkilöstön ääni tulee kuuluviin.